10 minutes of mayhem going down. Thank you.
Kyllä Bahtesta pitää aina olla vähän trash talkia. Ja sen jälkeen hymyillään ja halataan ja halutaan vähän sopakirveitä. Mut vielä hetki jännitetään. Siinä vaan yksi kreivi on menossa finaaleihin. Ja arvokkaan päätöksen joku tekemään tuomarit. Judges, on my comp dream, you will point out who is the winner and goes to the final. Did I make myself clear? Let's make it. Lasketaan alustaa. 3, 2, 1.